Pettuleipä-projektissa meidän ryhmämme selvitti, onko pettuleipä terveellistä, miltä se maistuu ja tuoksuu ja miten pettujauhot eroavat ruisjauhoista. Saimme projektissa tehdä itse pettujauhoja ja leipoa pettuleipää. Asiantuntijana meillä oli Eero Knaapi Lustosta, joka opasti meitä pettuleivän tekemisessä. Sähköpostilla kysymyksiimme vastasi Leila Vairinen Forest Way luonnontuotteesta. Etsimme tietoa myös internetistä ja kirjoista. Pettua saa parhaiten metsästä, jossa puut ovat kohtalaisen nuoria ja niissä ei ole paljon oksia. Aluskasvillisuus on mustikkatyyppistä. Pettujauhon tekeminen on työlästä, koska yhdestä puusta ei saa kovinkaan paljon jauhoa. Puun uloinkerros on kaarna ja sitten tulee nila- ja jälsikerros. Ja niiden alapuolella on puun aineistossa vuosirenkaat ja kaikkein keskimmäisenä on ydin. Ja siitä nila- ja jälsikerroksesta tehdään se pettuleipä. Forest Way luonnontuotteesta Eila Vairinen ja Eero Knaapi Lustosta vastasivat pettuleivän terveyteen liittyviin kysymyksiin. Forest Way hankkivat pettujauhot omasta metsästään ja kuorimiset ja kuivatukset ja jauhaukset he tekevät itse omassa yrityksessään ja he myyvät pettujauhoja verkkokaupassa. Pettujauho sisältää männyn kuoriaineita, kuitu- ja sokeripohjaisia aineita, pihkapohjaisia kivennäisaineita, vitamiineja, esim. C-vitamiinia, rautaa ja mangaa. Tuossa on ruisjauhoa ja tuossa on pettujauhoa. Niin. Ja nyt minä punnitsen pettujauhon. Paljon on, painaa 1 desi pettujauhoa. Se näyttää painavan 48 grammaa. Nyt kokeillaan, paljon painaa 1 desi ruisjauhoa. Ja se painaa 65 grammaa, eli ruisjauho painaa enemmän kuin pettujauho. Pettujauhon energiataso on aika vähäinen, ruisjauhossa moninkertainen määrä energiaa pettujauhon verran. Pettujauho on suurimmaksi osaksi epäterveellistä ja se voi aiheuttaa ummetusta ja vatsavaivoja. Eli mietitään, miten pettujauho eroaa ruisjauhosta. Ja että pettujauho tuntuu pieniltä silpulta puunpalolta ja sitten... Niin. Tai ehkä vielä vähän pehmeämpää. Niin. Tai niinku... Se on pehmeäkin pehmeämpää. Semmoista oikein niinku pehmeätä. Niinku... Ruisjauho tuntuu niinku hienolta hiekalta. Mukava. Tää tuntuu semmoiselta ja niinku pieniä puunpaloja silpulta semmoista. Ei se niin hirveän karheita Niin, ja tää on sitten enemmän kuin sitä ihan tosi hienoa hiekkaitakin. Sellaista pehmeätä. Sitten näiden värissä on se, että Niinku tuo näyttää ihan niinku rusehtavalta niinku puu. tää on tähän punertava. Niin, just joku sellainen. Tuo ruisjauho. Kalkki. Ei kalkki ole vaaleanpaa. Mitä tää on? Kiphy, minkä väristä tuo ruisjauho? No se valkoista. Se on vaalea, ei se ole ihan valkea. Ei se oo valkoista. Se on harmahtavaa ja vaaleeta. Taikina. Niin. On osa siitä. Ja nyt me vähän... Nyt me maistellaan.
maistuu aika samalta kuin ruisleipä. Tää on vähän niinku ruisleivän makusta, mutta enemmän semmonen alkumaku ihan sama kuin ruisleivässä. Jälkimaku eri. Jälkimaku on semmonen ihan niinku, vähän kuin sitä on puuta. Niinku puusta pettu on. Tai niinku, siis tää pettuleipä tai vähän erilaista hapaa. Niin, semmoista aika jännää. Valmis pettuleipä näyttää vähän ruisleivän näköiseltä. Se haisee jauhoiselta ja siinä on semmoinen ruisleivän haju. Se maistuu vähän happaneelta, puiselta ja pihkamaiselta. Siinä on semmoinen ruisleipämäinen maku ja siinä on lopuksi semmoinen pistävä jälkimaku. Se tuntuu kovalta, karhealta ja kuivalta ja kun sitä koputtaa, se kumisee ja se tuntuu vähän ontolta.